No niin, edellisessä nauhoituksessa oli vähän ehkä laadussa parantamisen varaa, mutta katsotaan miten nyt menee. Missä me ollaan tällä hetkellä? Ollaan padolla. Siinä on patoa kerrakseen. Ja paikka on Loch Modderissa. Oltiin lentolaitteen tänne tai kulun. Ja nyt tosiaan niin kuin tarkoituksena olisi lähteä levuttamista jatkamaan täällä näin. Muutama tehtävä, mitkä voisi. Montaa. Meidän pitäisi jotain palautellakin. Got my attention. Dark Ironit, eli tummat kääpiöt, meinaa tehdä jotain. Off with you. Tälle näin, niin padolle. Mutta astua, jos löytyisi kauppialta parempi ase. Epäilen sitä suuresti, mutta aina sitä voi katsella tosiaan. What's on your mind? Tämä on... Tuo on kahden käden, että... On se huonompi. Selkeästi huonompi. See you soon. Ei ole mitään, mitä me tarvitaan. Täältä löytyy heti joku tihu töissä. Hoidetaas. Mulla on pakko olla pahiksia, kun mulla on punaiset silmät. Joo. Ne on dynamiittiakin. Sammuko dynamiitti vai ei? Tuo on joku vinkki, mitä ne aikoo. Räjäyttää dynamiitin. Näytä nyt kolme. Tää ei näytä... Ei tää liian hyvältä näytä nyt kokeilla. Not enough.
Itse kun ne sai hidastettua, mutta pääsin karkuun sentään. Havaitsee jotain. Sillä oli pommi täällä. Jooni. Melkein kuoltiin taas ihan turhaan. Pitäis vähän ehkä kattoo enemmän ympäri. Tämä on kyllä hervottoman kokoinen siis sen ajan mittapuulla, mihin ihmiset oli tottunut. Tämä World of Warcraft. Se oli varmaan, kun oli vähän niinku ehkä yksin pelejä enemmän tullut pelattua, niin sitten niinku nää oli ihan tyhjän valtavia. Nää tasot. Interestiana paint. Mirke Dunmadr. Tää on kyllä ihan käsittämättömän kaukana. Eikö? Eli se on... täällä pohjassa. Nyt kuulkaas, mä katson ihan oikeesti. Katon ihan oikeesti Wikistä, kun... tässä niinku alkat skate. Joo, eli se on niinku... Modernin ja Wetlandsin välillä. Pohjoiseen on. Ja se pohjoiseen vaan mua vie. Se oli niinku isompaa aluetta selkeästi.
2:30. Se on ihan tuossa ihan pohjoispäässä tota aluetta, missä on 230 levelisiä ilmiöitä. On se vähän silleen niin kuin, että joo. Periaatteessa mä tykkään tästä ideasta, että tää lähettää tää peli sun tiettyihin suuntiin, mutta toisaalta taas sitten niin. Sä et vielä pääse sinne ja se questi vie sun questien niinku joukosta niinku tilaa. Lopulla 20 questia olla kerrallaan päällä. Niin. Tehdään nyt täällä näin muuta questeja. Mineraaleja, kyllä kiitos. Mulla on itse asiassa tällä hetkellä, täytyy vähän kehua. Mulla on oma niin kuin breastplate on itse tehty. Se on itse asiassa parempi kuin mitä mä oon nyt onnistunut edes ostaa, joten niin kuin, ihan hyvä. Täytyy sanoa. Ja siis ideanahan on se, että lopulta niin kuin, tätä seppäammattiakin tekemällä niin pystyisi tekemään niin kuin jotain sellaisia varusteita, mitä sä et muuten saa siis niin kuin mitenkään mistään muualta. Voitettavissa kyllä. Vaiheessa. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Jees. Tinaa on käytetään kuin crossin tekemisessä, että sen takia tää on ihan hyvä löytö. Tätäkään ei ihan liikaa tule. Olisiko jännempää pelata näin? Ihan terveeltä toi saari nimittäin. Sotaväjeri. Mm.
Päivitin varusteita tässä ennen lähtemistä. Olen taas asemaan samalle päihin. Päälle. Ihan siitä. Ei mennä ihan se palusauvi taas toimijalle. Ja toi ei se ole tuota se tehdä. Mentiin vähän liian se palusalki. Tämä on tämän kääpiöiden paikka, tää Telsamaa. Kääpiötalot on niinku kaivettu tonne maan alle. Koska miksi ei? Nyt oli vähän nolo, mä en yhtään katsellut pipoja taas. Eihän mä voi ottaa vahinko tippumista, kun mä oon kuollut. Ja tässä vaan juostaan sinne veden pintaa pitkin. Kyllä joskus joutuu kuolla enää uimaan, mutta aika usein niin kuin sanotaan. Pintajännityksen hyväksi käyttää. Jatketaan matkaa, ei tässä oikein mitään muuta voi. Jos niitä on ihan lähellä. Tää on yhtään hirviöitä. On se nyt näkyy. Ja jännästi tää vaihtelee vähän, että mitä. Paljon tätä näin niinku mobeja löytyy niinku tästä näin niinku matkalla. Noni. Kelpaa minulle. Thank
katsomaan, että tuohon vielä jäi jotain. Otetaan nyt mukaan sitten. Ja näitä tulee huonommin heti, näitä korkeimman tason niin kuin valmisaineita. Että tätä tulee niin kuin sillä puolet siitä, mitä edellisen tason. Näitä näin niin kuin aineksia tulee. Vasemmalla näyttäisi olevan jonkinlainen rakennus. Meillä. Farstrider Lodge. Se on kuparia, mutta ei se mitään, me tarvitaan sitä silti. En tiedä mistä pääsee ylös. Ja just tietysti vaihtosuuntaan. Need more rage. Enough rage. Need more rage. That ability isn't ready yet. Oi, tuli taso, olen ihan tyytyväinen siitä. Mineraali ja sitten mennään tonne. Nyt taas vähän hankalasti näitä jönkkejä välissä, mutta otetaan tää pois. Tää on ihan hyvä stance, mitä mulla on päällä. Joo. Ei kannata valittaa, että taas hankalassa paikassa. Näitä on veden allakin näitä mineraalisuonia, että siinä on vähän ehkä haastetta sitten. Täytyy katsoa, ettei happi lopu. Joskus ne on tällä tosi näkyvällä paikalla. Melkoisia hirviöitä kyllä täällä. Mitenköhän tuonne olisi tarkoitus päästä? Tuosta pääsee sinne. Mä haluan tuon yhden mineraalisuonen tuosta ottaa mukaan.
omia metsästysmaja täällä. Vähän vaan tyhjä. Hello. Mulla on 15 minuuttia aikaa tappaa niinku noita lintuja. Ei pitäis olla liian vaikee. I need to get closer. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. Rage. Tuo on mineraaleja, mutta me ei oteta niitä, vaan me metsästetään näitä nyt. Olo. 14 minuuttia aikaa. Saakka nopeasti sitten aadaan päästä. Jo vitsihän tässä on se, että jos tätä olisi monta pelaajaa tekemässä samaan aikaan, niin että voisi luvata vähän tehdä sen näitä näin niinku tipuja täällä. Rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Kaivaus. Tänäkin täällä päin nähdä niitä. Tuli vähän niinku koko matkalla. Sikoja. It's too far away. Not enough rage. More rage. Linkinä taas tätä vähän taaksepäin, niin se ei tuossa heti näkin alla. Need more rage. Pari vielä pitäis löytää. No joo. Näin siivenä. Rage. Need more rage. Koska on kerran aikaa, niin voisin tosta ehkä ton mineraalin ottaa sitten. Kun ei tässä niinku palkintoja jaeta sen mukaan, että sulla mä en ole vastaan tapella. Need more rage. Settiä vielä yksi lintu.
Tästä ympäri ja katsotaan sitten, että jos niitä näkyisi kauempana. Tämän takia se pidempi piiltoetäisyys on ihan hyvää. Tai sitä antaa, että no ensimmäiset, mitkä tapoin, niin ne syntyy uudestaan. Tää on hopeeta. Ui. Kyllä muuten kannattaa ottaa mukaan, ettei kukaan toinen pelaaja saa näitä. Tuo nimittäin oli vähän niinku harvinaisempaa materiaalia kaiken lisäksi. Me ei nähty aikaisemmin noita, noin saattoi olla, että joku pelaaja on tästä survassa läpi ja tappanut kaiken ja sitten niin kuin vaan se syntyy uudestaan nämä niin hirviöt. Mä palailen taaksepäin ja katsotaan, että itse löytyy. Sitä ympäristöstä vielä lisää hyvin mentiin, kun on kuitenkin ihan hyvin vielä aikaa jäljellä. Arvasin, että täällä on toinen pelaaja lähimaastossa. Mitä me lähtiin aikaisemmin? Joo. Tää ottaa nämä paremmat materiaalit pois, niin antaa ehkä niille vähän aikaa syntyä uudestaan noin. Vanhaan säkälä toinen pelaa just tekemässä samaa tehtävää. Muista joskus aikoinaan Elder Scrolls Onlineissa oli tällainen tehtävä, missä oltiin luolastossa ja siinä oli useampi huone ja sitten siellä piti näitä hämähäkkirobotteja niin ensiksi tuhota ja sitten niin kuin toinen osa sitä tehtävää oli, että sun piti sieltä niin kuin saada joku sillain niin kuin vallattua omaan käyttöön. Niin siinä oli se ongelma, että ne ihmiset, kun oli monta ihmistä tekemässä sitä, suorittamassa samaan aikaan, ne vähän niin kuin sotki toistensa niin kuin puuroon siinä niin, että virtsasivat niin sanotusti muroihin, koska niin kuin yksi yritti tuhota ja toinen yritti sitten etsiä itselleen semmoista, mikä voisi kaapata. Se ei ole ehkä parasta mahdollista tehtävän suunnittelua. Mitä tää tossa on? Nyt on tosi tyhjän olosta. Aika alkaa mennä jo. Nyt viimeinen mitä etsitään. Tietysti jos toi oli just ottanut saman tehtävän, niin no. Taidettiin vielä aika monta pulloa siltä. Nää on näitä tehtäviä, mitä ei kyllä niin. Ihan heti kokeilla uudestaan. Tosta ja vasemmalla sitten testataan vaikka. Vähän niitä piti olla täällä ympäriinsä. Mutta niin sitten. Sitten toinen on se, että kun nämä pelintekijät on kuitenkin säätänyt, kuinka nopeasti ne syntyy uudestaan, niin siinä on tosi iso merkitys sillä, että jos on paljon pelaajia samaa resurssia kuluttamassa, kuinka nopeasti se resurssi palautuu.
Tää nyt meni jännäksi. Kaiken järjen mukaan niitä rupeisi niinku syntyä uudestaan, niin toinen pelaaja on niinku pistänyt niitä hengiltä. Laitetaan täällä pari huomioon. Vaaleita. Se voi olla... Okei, se on tinaa. Mä en oikein erota tuota hopeita ja tinaa toisistaan. Tää tinakin kiiltelee. Missä on tikuja? Jos tää epäonnistuu, niin se on sitten uudestaan joskus myöhemmin paremmalla onnella. Tapettiin tänne tullessa niinku semmosia niitä tarvittu. Ei voi tietää. Tässä on vaan huono niinku spam rate niinku näillä niinku linnuilla. Niin joo, se vähän niinku ikävä juttu. Se niinku löytää ja mättää semmonen matka. Minuutti aikaa. Taas tämmönen niinku, että missä niitä on? Ei niinku mitään mahdollisuutta tietää, missä niitä on. Takaa ollaan niinku sillä lailla, ettei välttämättä ehdi enää juosta takaisin päin. Tää on näitä kaikkia muita monstereita kanssa. Kaikilla järjellä, niin meidän olisi pitänyt niinku törmätä niin semmosille. Ei niitä nyt niin paljon ollut. Kyllä tein mieli uudestaan yrittää, koska en tää ole niin mitään, mitä voisi metsästää. Niin.
need something? Tää ei tee mitään muuta kuin antaa tehtävän vaan. See you around. Ei oikein viitti kokeilla uudestaan, kun tietää, että tää ei ole välttämättä missään. Otetaan kamat ja sitten... Ja muilla täällä ei ole nyt tehtäviä sitten. Selvää. No, tutkitaan yksi. No, siinä on heti yksi sitten. Ei. Okei, nyt mä en kyllä. Mutta sanotaanko niin, että en yritä uudestaan, niin on varmaan jotenkin tää on ympäristössä tarpeeksi. Tuo voisi ottaa, tuo voi olla jotain jännää. Possu. I can't do this. Not enough rage. Need more rage. Sillä ei ole edes lihaa. No varmaan jotain. Tuossa on toinen. Korppikotka. Aha, täälläkö niitä sitten on? Tässä on niinku neljä jo. Neljä nähty. Kuusta nyt tää piti olla kuusta. Voisin sitä tietysti kokeilla uudestaan. How are you? Keep your feet on the ground. Trogseja.
Be good. Jaha. Sellaiset kaivaukset. Okei, eli me ollaan 4-5. Liikua nyt nähty. Niitä olisi tyyliin niin pari kappaletta tuolla toisella puolella, niin se voisi olla ihan hyvä semmoinen lähtökohta. Tuon taas toi posse menossa tosiaan. Minipomo ja kaverit. Minipomot on tuollaisia, no tuolla nyt. Joo, minipomot on tommosia kovempia tyyppejä, niin siinä on taas yksi. Niin tois tarpeeksi periaatteessa nyt. Joo. Jos heittää kiekan ympäri, niin... Tossa on taas joo. No, nyt ne on spawnannut tänne. Näin se voi mennä siis tämmöisessä pelissä, niin et se välttämättä saa sitä. Vaadittua määrää niin kuin valmiiksi pitää mitä piti. Niin. Tästä vain juoksen näiden välistä, niin... Se on varmaan tänne. No nyt näitä on paljon. 4 täällä ja 5-4. Tuplasti periaatteessa se mitä tarvitsisi. No, kokeillaan uudestaan. Mä olen melko varma, että se tässä oli niinku... Oli vaan liikaa tapettu. Niitä, että se ei onnistunut sen takia. What can I do for you? Have a good one. Mutta uutta yritystä vaan sitten. Lähetään tuosta liikkeelle. Kierretään toi... I'm out of range. Sitten niinku vastapäivä. Se ei hoida itse enää, että saa niinku... Not enough rage. Tuosta saa
need more rage. That ability isn't ready. Not enough rage. Sitten ja 200 tarvittaas. Juostaan tosta ja hoidetaan mitä näkyy sitten. Kierretään tää paikka. Edelleenkin aikaa pitäisi olla, mutta tää oli itse asiassa se kohta, it's mihin viimeksi niin jäi sitten vähän päästin tähän asti juuri, ja sen jälkeen niinku nousin niin sanotusti tiesä pystyyn edessä, että ei. Mitä, oliko se kuudes jo vai? Näin hyvä mä oon. Laskuissa. Hetkinen. Kaksan viistoisyysiykkönä. Sinä sais vahvuutta lisää. Kyllä mä enemmän ehkä panssaria arvostaan. Ja meillä on kyllä aikaa siis. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Mikä ottaa tää tästä mukaan? Boarehund. Have a good one. Okei, seuraava tehtävä tapa possuja. Nähtiin niitä tuolla päin. Okay.
Ildir Mountainbuor. Toi ei ollut Elder Mountainbuor. Mikä se sitten oli? Oli tommonen. Näyttää ihan kumpalta. Mitään mukava. Not enough rage. Okei, 4 vielä. Se suunnassa, missä niitä oli. Mä kyllä juoksen karkuun tuota. Ja vaan koska... Nyt ei huvita. Get closer. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Melkein tämän jälkeen niin kannattaa katsoa. Tuo on liian iso taso sille muun muassa toi raunio tuossa kierrossa. Mineraaleja takaisin. Mikä poimimassa noin, kun tulee takaisin. Ei mene ihan tiukaksi.
Siinä on toinen taistelija kanssa. How are you? See you around. Joo. Sitten vaan niinku kaivostelemaan ja muuta, katselemaan tätä raunioa, että mikähän siellä mahtaisi olla. Niin muutenkin muuta pelaajia tuolla paikalle. Mistä mä tykkään on sentään, että on niinku tuohon pintakasvillisuuteen on vain panostettu. Ootas. Mä katon. Joo, ne ei ole yksipuoleisia, vaan ne on kaksipuoleisia. Eli niinku ennen vanhan olisi rasittanut konetta ihan sikana. Tässä paljon tämmöstä näin niinku oikeastaan kaksi tota tasoa niinku pistetty niin päällekkäin. Missä on kasvin tekstuuri. Elder Scrolls Onlineissa se on Hero Enginen pohjalla tehty ihan eri engineen. Sieltä löytyy yksipuolista, eli se aina se niinku kasvi kääntää saman puolen tekstuurista sua kohta. Äärimmäisen paljon halvempaa siis koneelle niinku sellaista näyttää kuin semmoista 3D-mallia. Vaikka ei nää kalliita ole, niin näitä on tässä tosi paljon. Tuossa itse asiassa näkyy, että se on jonkinlainen kuuden verteksin ehkä niin kuin systeemi toi kasvi. Tuossa se oli, mitä katsottiin viimeksi. No niin, täällä voi olla jotain jännää. Mä en tiedä kuuluuko sitä videolla, mutta siis tuuletin on ihan kohtuullisen nopeasti käy tässä näin koneessa. Ja se on se, että tää on kuitenkin niinku, vaikka mulla on 1070 tässä koneessa näytönohjaimena, niin tää on sillä kuitenkin niinku aikaan graafisti raskas peli. Et en yhtään ihmettä, että ihmiset on niinku joutunut tätä pelaamaan niinku ihan tota noin niinku kaikki yksityiskohdat minimillä silloin niin yli 10 vuotta sitten, 2006 eli 13 vuotta tää versio, ja sitten niin tietysti 2004 se on, eli hyvin vanha peli on kyseessä, ja niin kuin, ei ihmekään, että sen takia niin kuin tää pelisuunnittelu on vähän vanhahtavaa. Tietysti jos on kivan näköistä grafiikkaa, niin se todennäköisesti on hyvin kivan näköistä grafiikkaa myöhemmin. Tämä sarjakuvatyylihän on aika hyvin kuitenkin ikääntynyt, että se ei mene silleen niin helposti vanhaksi kuin joku niin realistinen esittämistyyli. Mitäs pelejä on niin 2004 tullut? Mulla on itsellä ollut
Katon itse asiassa netistä. Minulla on itse asiassa ollut pieni tauko ammatin takia silloin. Half-Life 2 muun muassa. No, se on heti semmonen niinku... hyvin... Doom 3kin. Doom 3 oli niin raskas valoefektiä, että siihen ei toiminut mun koneella. Grand Theft Auto San Andreas, no sekin on ollut semmonen... Se on ollut teknisesti aika mielenkiintoinen, että olet siinä luonut siinä iso kaupunki. No niin, mitähän täällä piti tehdä? Vaan niistä yksinkertaisesti. Sieltä löytyy oikein määrä. Oikein tavaroita. Ja jumalarattar äiti patsaa, että hän on niinku meidän maailmasta kasvanut. Hyvin perinteinen niin sanotusti tollanen muiden idoli. Jo tämän takia sitä blokkia kehitetään ja tota noin, myöskin tota noin, ihan sarjiin. Se ei mennyt ihan huonosti. Mä en vaan muistanut katsoa tässä HP:tä kerran tota noin, evästauko tässä näin. Drogeja. Näitä tuntuu tipahtavan ihan. Need more rage. Geomanceri ei toinen periaatteessa nyt ei velho, eli sieltä saattaa heitellä jotain luoksua matkan päästä. Need more rage. Not enough rage. Tää tuntuu menemään vähemmän tuskallisesti kuin moni muu tehtävä. Aika sokee kyllä, mutta... isn't ready. Can't do that yet. Ihmisiä autetaan. Se on tämän pelin idea, että ihmisiä autetaan tosiaan. Yeah.
tämän takia tätä oikeasti kannattaisi pelata porukalla, koska niin kuin se on turvallisempaa, joku tietää, osaa auttaa, näin edespäin. Tässä raideja varten tarvit kyllä enemmän taas sitten killan kokoista porukkaa, että muuten, että pienellä porukalla on kyllä tää huomattavasti turvallisempaa tää silmittää. Toi voi olla jotain jännää tuo. Tos vieraali. Tylppää Claymorea. No, kyllä se varmaan siltikin saa. I can't do that yet. Not enough rage. Perserk toi. En katso mitään. Ii, mitä tapahtuu? Ah, se meni perserk. Aha, eli se vetäytyy vaikka noin periseksi. Selvä. Mä otan tän tästä näin, koska on tää hopeeta. Ei ollut, on tinaa. Ei silti. Hyvä kannattaa ottaa mukaan ja itse käyttää just omaa. Kinataan vaan taakkaan kukaan. That ability isn't real. Need more rage. No ei sentään 100% näistä tiputa sitä. Not enough rage. Tähän tuu lisää tätä. Otamme siltikin mukaan. Tätä mä en oo vaan taaskaan niinku lypsänyt tuota tyhjäksi. No. Olisikohan niitä vähemmän tässä suunnassa, jos mä käyn. Ei kun mitä. Mun täytyy vielä yksi saada selkeästi. Vähän ongelmia näyttää olevan. Joo, näytti ihan se sai tosta niin kokemukset. Oli ehkä vähän liian pieni tasoinen tulle. Tää on taas tää tilanne, että sä meet niinku taas tähän alueetta eteenpäin. Sitten se alkaa tulla vaan jossain vaiheessa aivan liian isoja tekosintiä. Vastaaville ei voi oikeastaan yhtään mitään. Noni, nyt mulla on kaikki täynnä. Poistumme paikalta. Autetaan jotain vähän. Se on mun näytä oikeassa suunnassa. Näin mä tullu siitä sisään, mistä me ensiksi ajateltiin. Tätä taitaisikin olla tässä sitten tämä feri. What can I do for you? Tarvi mutta toi kuulostaa mielenkiintoiselta. Mutta tää on tältä erää täällä. Mulla on aika paljon kamaa. Ja täytyy yksin sitten päästä eroon ja pistää myyntiin ja vähän niinku tehdä mineraaleja.
ihan ihan seppä hommia varten. Joten tämä tällä kertaa täältä. Seuraavalla kerralla tapaamme jotain muuta.